Tervetuloa kanavalle. Tässä pikkusen tämmöistä poliittista keskustelua asiasta, nimittäin tällä viikolla on ollut pikkusen huolta siitä, että minkälaisia kannanottoja korkeissa asemissa olevat suomalaiset voivat sanoa, kuten Mika Niikko, joka joutui tuossa eroamaan ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtajan paikasta syystä, että meni vähän lausumaan turhan kummallisia lausuntoja. Ja mulla on vieraana Petteri Kallonen. Tervetuloa, Petteri. Have you ever felt? Are you listening? Damn. Kiitos todella paljon, että olet taas ottanut minut mukaan tähän politiikkatuokioon, josta en tiedä hevon piip. Mä olen vaan tässä. Sä voit puhua. Mä olen vaan tässä. Joo. Okei, tässä voit sä kysyä mut jotain, mutta en mä tiedä. Joo. Sä oot varmaan poliittisen vastauksen. Tässä on kaksi asiaa tietyllä tavalla, tai kolme asiaa, kaksi siitä, että kun hän joutui eroamaan tai erosi, ja kuulemma eduskuntaryhmä olisi hänet erottanut, jos hän ei olisi itse eronnut. Ja hommahan oli semmoinen, että hän meni sanomaan, että ei sen Ukrainan tarvitse liittyä NATOon. Että tämmöinen myönnytys voidaan Venäjälle tehdä, ja semmoista ei oikeasti saa ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtaja, kun se on presidentin jutuissa nämä kaikki, niin mennä sanomaan. Ja mutta sitten jos sä et sä Mika Niikkoa tunne ja tiedä, se on siis perussuomalaisten eduskuntaryhmässä ja nyt erotettu tuosta tehtävästä ja hänen tilalleen valittiin Jussi Halla-aho, mutta hänet sä tunnet? Hänen mä tunnen. En henkilökohtaisesti, mutta tiedän kuitenkin. Meillä on sama tukkamaku. Kyllä, ja mä olen melkein hänelle sukua julkkikselle tyyliin. Hän on istunut mun kanssa yhtä aikaa eduskunnan siellä lehterillä. Oli meidän ryhmän keskellä istumassa. Tämmöinen pieni tapaus. Sinällään siis hänellähän on semmoisia, Jussi Halla-aholla on semmoisia hurjia lausuntoja erilaisista asioista. Mutta tässä tapauksessa minusta tämä on loistava juttu, että hänet valittiin, koska se oli perussuomalaisten paikka tämä puheenjohtajuus siinä ulkoasiainvaliokunnassa, niin minusta oikeinkin hyvä valinta. Ja se niin kuin nostaa perussuomalaisten linjaa selkeästi. Ja hänhän on älykkö, hän on todella kova älykkö ja erittäin fiksu ja vilmaattinen, siis niin kuin siis tämmöisellä, miten sanot, viisas kaveri tietyllä tavalla. Ja ei mikään siis tyhmä mies ollenkaan, vaikka hänen ajatuksensa välillä on jotain hassuja. Mitä tästä kohusta, jos tästä nyt voi tälleen sanoa, että tämä on tietynlainen kohu, niin minkälaiset niin kuin seuraumukset tästä on muuta kuin se, että nyt vaihtui kaveri vaan tuolla? Oikeastaan ei muuta sinällään, että onneksi tästähän on tietysti Putinille olisi tullut tämmöinen lyömäase. Siis se tärkein pointti on siinä se, että jos tämä olisi päässyt niin kuin pitemmälle ja hän olisi jatkanut siinä, niin Putin olisi voinut naureskellut ja heiluskellut käsiään. Siitä syystä Putinin tarkoitushan on tehdä Euroopassa sekasortoa, tarkoittaa sekasortoa sillä tavalla, että saada Unkari puolelleen, saada Ranska puolelleen, saada eri maita puolelleen ja loppujen lopuksi tehdä niin, että porukka olisi eri mieltä näistä asioista, jolloin hänen agendansa tulisi niin kuin pääsisi pitemmälle. Ja tähän samaan mä liitän myöskin entisen ulkoministerin Erkki Tuomioja, joka ei mun mielestä olisi saanut mennä sanomaan, että nyt hän ei Suomi voi liittyä NATOon ja niin edelleen. Totta kai voi liittyä. Sitä, että jos toi sota puhkeaa, niin onko silloin mahdollista liittyä tai ei. Että kaikkihan tietää mun NATO-kannan, eli se on, että ilman muuta olisi pitänyt liittyä NATOon Viro- ja Baltiamaiden yhteydessä samaan aikaan. Ja vieläkin voidaan liittyä ja pitäisi liittyä mun mielestä. Niin, se on semmoinen mielipide, mikä jakaa varmasti porukkaa tosi paljon, mutta se, että
kuinka paljon on enemmän ihmisiä, ketä sitä haluaa ja ketä ei. Et tiedetäänkö suunnilleen prosentuaalisesti? Että, niin kun... Juuri, tämä oli hyvä kysymys. Nimittäin olisin ollut seuraavaksi tulossa siihen. Eli tällä hetkellä arviolta noin 50% on jollakin tavalla kannattaa NATOa tai enemmän. Jos valtion johto, eli presidentti kautta pääministeri, sanovat, että kyllä se NATO olisi hyvä asia, sen jälkeen 60, jopa 70% kansasta on sitä mieltä, että ilman muuta sitten liitytään NATOon. Mm. Tiedätkö, mikä on se suurin asia, minkä takia NATO-kannatus on näin paljon lisääntynyt? Kerro. Se on aika selkeä, eli Putin on se aihe. Mä olin melkein sanomassa, että Venäjä, että se liittyy Venäjään. Mä olin aikaa, mutta mä en ole niin luottavainen tästä aiheesta, että mä voisin täältä huutelemaan itse varmana asioita. Joten, mutta mä olin tietoinen siitä, että, tai mulla oli sellainen ajatus, että Venäjä. Are you listening? Damn.